Hei. Mä olen uuden työn ruumiillistuma, Panda. Mä olen aina töissä 24/7. Vaikka mä en tee mitään, mitä sä ehkä pidät työnä. Just nyt mä teen PR:ää Todellisuuden tutkimuskeskukselle, joka on edustanut esittävien taiteiden edistyksellisintä ja pelottominta kärkeä Suomessa jo 15 vuotta. Juu, et ole varmaan koskaan kuullutkaan moisesta puljusta. Nämä esitystaiteilijat, ne ei oikein ymmärrä PR:stä, julkisuudella pelaamisesta, eivätkä rahan tekemisestä yhtikäs mitään. Mutta onneksi ymmärsivät ottaa minut työelämäkonsultikseen. Mähän olen itse asiassa koutsannut heitä tässä kohta 10 vuotta ja opettanut heille nykytyöläisen perustaidot, kuten esimerkiksi miten olla kiinnostunut kaikesta, välittämättä mistään, ja kuinka sisällön tuotannosta, mitä vanha termi, on jo siirrytty haluttavan identiteetin tuottamiseen. Siellä sunkin kuule pitäisi olla menossa. Työ on kuulkaas kuin seksiä. Siitä ja sen puutteesta puhutaan koko ajan ja kaikkialla. Mutta mitä sen selän taakse kätkeytyy? Työ on tabu. Tarkka kuva nykyajan ihmisestä ja Todellisuuden tutkimuskeskuksessa on päästy asian ytimeen. He ovat löytäneet minun salaisuuteni. Joten on aika esittää 10-vuotisen tutkimustyön tulokset. Työ 4.0. Tulevaisuuden työn lanseeraustilaisuus. Yksi ainutkertainen lanseeraustilaisuus, joka tapahtuu Astoria-salissa Helsingissä perjantaina 9. päivä syyskuuta kello 18. Ajattele, kuuhuviinitarjoilu, sukupuuttoon kuolevan työn näyttely, tulevaisuuden työn paljastaminen ja sitten joku manifesti. Anyway, mä olen siellä ja mä todella toivon, että juuri sinä tulet myös Astoria-saliin.